Vitsecuren EDR-järjestelmä on tuonut meille sen näkyvyyden sinne meidän ympäristöön. Pystytään hyvillä mielin mennä nukkumaan öisin, kun joku valvoo sitä järjestelmää ja reagoi siihen, jostakin tapahtuu. Hakolan Tero, Scala IFN Oy ja tietohallintopäällikkö. Scala on yksi suurimpia kotimaisia ikkunaovivalmistajia Etelä-Pohjanmaalta Yli-Härmästä ja tänä päivänä osa IFN-konsernia. Lounaan kanssa on tehty paljonkin tietoturvaan liittyen yhteistyötä ja nyt tosiaan viimeisimpänä on tietoturvakeskus tullut, joka käyttää tätä Vitsecuren EDR-teknologiaa. Joo, eli tämä Vitsecuren EDR-järjestelmä, niin käytännössä se valvoo meidän ympäristöä, palvelimia, työasemia jatkuvalla syötöllä ja reagoi hälyttäviin tilanteisiin, jos niiden kriittisyys on tarpeeksi suuri. Lähtötilanne oli se, että meillä on aika pieni osasto kuitenkin firmassa. Meillä on yleensä porukka paikalla päivisin, niin meillä on ne ilta-ajat ja viikonloput sitten sellaista, että meillä pitää olla joku vahtimassa sitä ympäristöä. Niin me nähtiin tämä EDR niin kuin kolmantena työntekijänä, joka on ikuisessa ilta- ja yövuorossa, että se vahtii sitä ympäristöä meidän poissa ollessa ja reagoi niin tilanteisiin. Se, mikä itse yllätti, niin tässä EDR-järjestelmässä se, että kuinka helposti pääsee käsiksi siihen, että mitä on oikeasti tapahtunut. Eli se näyttää sen koko prosessin, jos jotakin epämääräistä tapahtuu. Se on yksinkertainen käyttää ja se saa todella selvästi, että mitä siellä on tapahtunut. Kyllä me arvostetaan kotimaista teknologiaa, että onhan se aina helpompi toimia, kun kumppanikin on lähellä. Niin. Joo, kyllä pystyn suosittelemaan Lounaan tietoturvapalvelua ja Vitsecuren EDR-järjestelmää, koska se vaan antaa niin yksinkertaisesti hyvän ja luotettavan näkymän siihen järjestelmään ympäri vuorokauden.